Úsi. Teema, aihe, mikä? Mitä me opiskellaan tänään? Autokoulussa. Autokoulussa. Autokoulu, joo, autokoulussa, kyllä. Rilla, onko sulla auto? Joo, mulla on auto. Joo, mikä merkki? Mikä? Mikä merkki? Merkki. Toyota. Honda. Honda. Okei. Joo. Kyllä. Kyllä. Joo. Eli se on merkki. Automerkki. Juu. Okei. Kyllä. Joo. Mulla on Mulla on Honda. Honda. Joo. Onko vanha auto vai uusi? Ei ole uusi. Se on Uusi. automatic jo Okei. kaksi vuotta. Kaksi vuotta vanha. Joo. Onko? No niin, joo, aika uusi, kyllä. Joo, Kyllä. kyllä. Mulla on Toyota, vanha. Joo, mulla on vanha Toyota. Suomessa ei tarvitse autoa. Se riippuu. Sinä asut missä? Asutko kaupungissa? Asutko sinä kaupungissa? Joo, mä asun kaupungissa. Kyllä. Siksi sinä et tarvitse autoa paljon. Joo. Minä asun maalla, ei kaupungissa. Joo. Ja kaikki on kaukana. Kauppa on kaukana. Koulu on kaukana. Rilla. Joo. Mä Kyllä. tarvitsen auton. Kyllä, Kyllä. eli Suomessa, jos sinä asut maalla, sinä tarvitset auton, kyllä. Joo. Oletko sinä samaa mieltä? Joo. Mä luin, Joo. että suomalainen rakastaa pyöriä. Mitä? Mitä suomalainen rakastaa? Anteeksi. Pyörä. Ai Pyöri. jaa, okei. Ja Joo. se on niin hyvä Kyllä. terveydessä. Joo. Joo. Pyöräily on liikuntaa. Se on liikuntaa, kyllä. Sä menet esimerkiksi pyörällä töihin, kouluun, joo. Ja samalla, at the same time, samalla sä niin kuin harrastat liikuntaa. Joo. Urheilet. Sport. Joo, joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Kiitos, kyllä. Hyvä. Tinkan. Mei? Niin? Joo. Mei, joo. Joo. Mei, onko sulla auto? Minulla ei ole auto, minulla on pyörä. Tosi hyvä. Joo, mulla ei ole autoa. Joo, minulla ei ole autoa, joo. Ei ole autoa. Mulla on pyörä. Pyörä, Joo, joo. vaan pyörä. Tykkäätkö sä pyöräillä, Mei? Joo, kyllä, koska Joo. nyt on ihana ilma ja Kyllä. aurinko paistaa ja on hyvä pyöräilemään. Kyllä, on hyvä Joo. pyöräillä. Joo, ja Joo. sinä harrastat liikuntaa Joo. samalla. Joo, joo. Haluatko sinä auton? Joo, minä haluan auton, mutta ei ole vielä. Miksi? Myöhemmin. Joo. Miksi myöhemmin? Koska minun pitää ensin säästää rahaa ostamaan auto, ja Joo. sitten minulla ei vielä autokorttia, siksi pitää mennä ensin autokouluun. Joo, Joo, joo. siksi. Joo. Koska täytyy säästää Rahaa. rahaa, joo, ja Joo. sitten täytyy tai pitää mennä Joo. autokouluun, kyllä. Joo, minun pitää Joo. mennä autokouluun. Joo. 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 Kyllä. Autokoulu. Mikä merkki, automerkki sinua kiinnostaa? Me. Minä tykkään Audi. Audista. Joo, Joo. Audista. Kyllä. Joo. Mä tykkään Audista. Joo. Audi. Kyllä.
Mutta mä en muista nyt, onko se saksalainen Audi? Joo, se on saksalainen, joo. Kyllä, saksalainen auto. Joo. Toyota on japanilainen. Joo, kyllä. Ja Honda, onko myös japanilainen? Rilla? Oh, kyllä, kyllä. On japanilainen Joo. auto, kyllä. Joo. Okei. Hyvä. Mei, kiitos. Sinä puhut tosi hyvin Ah, kiitos suomea. paljon. Joo, Joo. kiitoksia. Jep. Niin? Niin? Moi. Vai, okei. Onko sulla ajokortti? Ei ole vielä. Okei. Joo. Ei ole ajokorttia. Onko sulla auto? Ei ole autoa. Ei ole autoa. Joo. Okei. Millä sä menet esimerkiksi töihin tai koulun tai kauppaan? Pyörällä, bussilla? Pyörällä. Minä Pyörällä. menen pyörällä. Joo. Tykkäätkö sä pyöräillä? Minä tykkään pyörällä. Joo. Entä auto? Haluatko sinä auton? Kyllä, opi. Kyllä. Minä Miksi? haluan. Joo. Miksi sinulla ei ole autoa? Minulla ei ole rahaa. Ei ole rahaa ostaa Paljon ostaa. autoa. Okei. Ei ole rahaa ostaa autoa. Jep. No. Joo, kyllä. Eli täytyy säästää rahaa. Täytyy säästää rahaa. Ymmärrätkö tämän? Niin, säästää. Ja safe. Joo, kyllä. Sinun täytyy säästää rahaa. Tai, joo, Must sano. be safe. Must be safe. Joo, kyllä. Tai, pankki. Mitä pankki? Kuka tietää? Mitä pankki? Bank. Bank. Joo. Bank. Bank. Mitä, jos sinulla ei ole rahaa, sä voit Lainata. lainata. Kyllä, Lainata. esimerkiksi, joo, sä voit lainata rahaa pankista. Mistä? Pankista voi lainata, kyllä, mutta sitten pitää maksaa takaisin joka kuukausi. Joo. Onko se hyvä? Laina. Onko joo? Mun Ri. mielestä Joo. se ei ole hyvä opi. Ei ole hyvä. Okei. Okay. Eli autolaina ei Ja. ole hyvä asia. Miksi? Ei vaan ei ole auto laina vaan vain, Joo. mutta kaikki laina ei ole hyvä minun mielestä. Ah, Joo. okei, Me kyllä. tarvitsee maksaa paljon rahaa Joo, korko takaisin. Joo, enemmän, enemmän. joo, Joo, joo. Eli kyllä. sinä otat esimerkiksi 5 000 euroa Joo. ja sitten maksat takaisin 8 tai 10 Kyllä. tuhatta, joo, tuplana, Joo, joo, kyllä. esimerkiksi auto ei minulle, minun mielestä auto ei ole tärkeä juttu. Kyllä. Jos minulla on rahaa, sitten jos minulla ei ole rahaa, ei tarvitse laittaa rahaa pankista. Joo, ei tarvitse Se sitten auto lainata. ei ole tärkeä juttu joo, Joo, elämässä. ei ole, Kyllä. ei olekaan. Kyllä, olen samaa mieltä sinun Kyllä. kanssa. Joo. Siksi mulla on vanha auto. Se toimii, se pelaa, pelata, to play. Minun auto pelaa hyvin ja olen tyytyväinen, iloinen. Mun auto pelaa hyvin. Mitä tarkoittaa pelaa? Pelaa. Pelaa. Working well. Yes, toimii. Joo, Toimii. pelaa, pelata. Sinä pelaat sulkapalloa esimerkiksi tai jalkapalloa ja auto, sä puhut myös, auto pelaa hyvin. Joo.
Ymmärrättekö kaikki? Niin, mei, tinkan. Ymmärrän. Boku, Joo, ymmärrän opettaja. ipara. Täällä on paljon ihmisiä. Saikto, ymmärrätkö tämän? Auto pelaa hyvin. Joo, ymmärrän. Kyllä. Onko sulla auto? Minulla Joo, ei ole mulla auto. Mutta ei. minulla on ajokortti. Minulla Okei. asuu Espoossa, kaikki on, joukkoliikenne on tosi hyvä meiltä. Kyllä. On tämä pikalaatika, Kyllä. metro, juna ja bussi, ja aika mukava. Kyllä, sä käytät julkista liikennettä. Joo, kyllä. Joo, Joukko joo. ja Joo. julkiskirjoitus. Kyllä, kyllä. Tuota, onko sulla ajokortti? Anteeksi, Joo, Tinka. mulla on On. ajokortti. Entä auto? Ei ole auto, ei ole Ei ole auto. autoa, sä et Joo, tarvisi sitä. Joo, joo, joo. kyllä. Mutta ajokortti on, Joo, joo, kyllä. kyllä. Onko suomalainen? Anteeksi, mä kysyn vielä. Kiinalainen. Ja, okei, kyllä. Toimiiko se kiinalainen ajokortti täällä Ei. Suomessa? Minä opiskelin Aha. Helsingin autokoulussa Okei, okei. suomalainen ajokortti. Kyllä, kyllä. Kato, tämä on hyvä. Mä kävin autokoulun Suomessa. Joo, Suomessa, Joo, joo. Helsingissä. Kyllä, kyllä. Mä... Anteeksi. Mitä? Anteeksi, kiinalainen ajokortti toimii ensimmäisenä vuosi. Mikä se Okei. on? Joo, mä en Suomessa. tiedä. Oletko myös, sä, oletko Totta. tora kiinalainen? Joo. Okei. Mä en ole tiennyt tätä. Joo, okei. Mutta sitten se ei toimi, vai? Kyllä. Vuoden jälkeen ei toimi. Joo, joo. Joo. Mä kävin autokoulun täällä Suomessa, Helsingissä kyllä. Jep. Eli nyt sulla on suomalainen ajokortti. Joo, törä. Käytätkö sä autoa? Onko sulla ajokortti? Minulla ei ole. Ei ole. Joo. Miksi ei ole ajokorttia? Koska asun Kiinassa ja kaupungissa se, mikä se on, menen töihin metrolla. Metrolla, okei. Okay. Asutko nyt Kiinassa siis? Joo, Asut. kyllä. Okei. Joo. Haluatko? Yksi japanilainen verkkokaveri suosittelee minulle tämä Aha. Himalaya. Tätä Kimar. Yes. Joo. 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 Kiitos sinun kaverille ja tervetuloa. Kyllä. Meinaatko muuttaa Suomen? Haluatko muuttaa? Joo. Itse asiassa palasin Kiinaan Suomesta Ahaa. tällä viikolla ja minulla oli kesälomaa Suomessa. Okei. Eli, mutta sä et ole asunut Suomessa. Sä olit Kyllä. lomalla, vai? Joo, olen Joo. töissä Kiinassa. Aha, okei, kyllä. Selvä, puhut tosi hyvin, Tora. Kiitos. Suomeksi, joo, kyllä. Okei, eli Suomessa mun mielestä sinä tarvitset auton, jos asut missä? Maaseutussa. Maaseudulla. Kyllä, kyllä. Maaseudulla tai maalla. Lyhyt, lyhyt sana. Maalla. Maalla, kyllä. Koska kaikki palvelut on kaukana. Jo siksi tarvitaan auto. Mutta kaupunkissa voi pärjätä ilman autoa. Kyllä, hyvä. Kiitos. Sveta? Joo. Moi. Moi moi. Joo. Minkä ikäisenä sinä sait ajokortin? Noin 29. Joo. 29-vuotiaana
Sveta. Joo, vuotiaana, Kyllä, vuotiaana. kyllä. Joo. 29-vuotiaana. Joo, Tinkan, anteeksi, mutta sun mikrofoni auki. Joo. No niin, nyt on hyvä. Joo, minkä ikäisenä 29-vuotiaana mä sain ajokortin? Joo. Millainen auto, tai siis onko sulla auto? Joo, minulla on On. auto. Joo. Saanko kysyä, että mikä merkki? Toyota. Toyota. Joo. Okei. Niin kuin mulla. Kyllä. Oletko Kiva sinä auto. tyytyväinen Joo, sun auton? Joo. minä olen tyytyväinen. Kyllä. Minun autoa. Ei. Mä Autosta. oon tyytyväinen. Mä oon tyytyväinen. Mihin? Ymmärrän. Mihin? Sano. Autoon. Kyllä. Joo. Mun auton. Joo. Olen tyytyväinen mun auton. Onko se luotettava? Niin kuin ystävä, paras, Joo. luotettava. Joo. Joo, se on erittäin luotettava. Joo, kyllä. Erittäin luotettava. Englanniksi? En muista. Luotettava. Joo, englanniksi mä nyt en muista. Minä en muista myös. Ehkä on Kuka? trustworthy. Joo, when you Trustworthy, can trust. maybe. Trust. Joo, you can trust. Kyllä. Something like this. Kiitos. Luotettava. Yes. Hyvä. Autokoulussa kuka teistä oli tai kävi siis autokoulun Suomessa? Kuka? Ei. Suomessa. Ei, Sveta, ei. Ei, minä kävin autokoulussa Koulun? Autokoulun? autokoulun Venäjällä. Venäjällä. Okei, ei Suomessa. Kyllä. Kuka kävi autokoulun täällä Suomessa? Boku? Ei. Minä kävin Suomessa Ah, autokoulun. no kyllä joo, okei, Inkan. mä menen. Joo. Mä Boku, kävin sano. koulussa kyllä. No Anteeksi. kyllä joo, mä kävin koulussa joo, kyllä. Auto. Joo, Autokoulu. Joo. kyllä. Joo. Se järven päässä. Okei. Kuinka pitkään se kesti sinun autokoulu? Noin 5 kuukautta. 5 kuukautta. Kyllä. Niin, Taitko? en mä varmaan, mutta joo, mä ajattelen, että 5 kuukautta tai 6 kuukautta sitten loppu. Okei, Joo. Mä kyllä. otan Viisi. sitten, ja. No joo, noin 5 kuukautta. Saitko ajokortin? Joo. Joo, Kolme kyllä. vuotta sitten. Joo, oliko sulla teoria, koe, Kyllä on tuo ajo, teoria, koe, koe? kaikki. Joo, Tabletti, kyllä. koe. Hyvä. Joo. Teoriakoe, joo, tabletti. Mitä se Joo. tarkoittaa, teoriakoe? It's a theory test. En ymmärrä. Englanniksi. Theory. Theory test. Suomeksi. Teoriakoe. Mitä pitää tehdä? Teoria, että se tarkoittaa, kun se kuvaa teille. Liikennesääntöjä. Kyllä. Liikennesääntöjä. Kyllä. Joo. Eli kysymykset tai tehtävät. Joo. Ja sinä vastaat kysymyksen. Kyllä. Liikennesäännöt. Aivan oikein. Että ajokoe. Mitä sinä teet, kun sulla on ajokoe? Ajokoe. Sinä ajat, mutta Kyllä. vieressä on valmentaja, ehkä. Kyllä, ajokoe. Joo. Boku on käynyt siis autokoulun ja menikö, semmoinen kysymys, että menikö sulla ajokoe ekalla? Ymmärrätkö tämän, Boku?
Mitä se tarkoittaa ikällä? Mä en nimeltä tähän sana. Eka, ensimmäinen. Ensimmäinen Ikä. kerta. Joo. Joo. Ja. Onnistuu, onnistuu. Onnistuitko sinä heti? Onnistuu, kyllä onnistuu. Ah, ei, ei, Ensimmäinen. ei. Mulla on Ahaa. kolme kertaa mulla on se hyllätys ja sitten Ahaa. ja Kolme sitten kertaa. läpi se. Jaa, kolme kertaa. Kolme Miksi? kertaa ja. Miksi? Miksi? No mä, se mulla se oli vähän, kun minä ajan, sitten mulla on vähän pelkkää. Ja sitten minä katsoin, se oli merkistä. Okei. Sitten Joo. Joo. sitten Eli ajan varmaan se hyllätys minua ajaa. ehkä sinä et ollut niinku tarkka. Tarkka. Niin, Joo. kyllä joo. Joo, tuota, jännittikö sua? Jännittää. Jännittikö sua? Stressi? Stressi? Ah, Ei? ei, se oli ensimmäinen kerta, mulla on vähän pelkä, en tiedä, koska minä en osaa ajata ja sitten minä Okay. vain ajan, minä en katso, se oli merkki, olko stop Joo. tai en mä tiedä, minä sitten ajan varmaan se oli hylätys. Okei. Eli ei ekalla ei mennyt Ei minä katsoin sen se läpi, mutta pielillä ja minä joo. vain ajan. Joo, kyllä, mutta nyt sulla on ajokortti. Joo. No Osaatko joo. sä ajaa nyt Niin, hyvin? mä ajan että kolme vuotta se. Mulla on auto tällä hetkellä. Okei, kyllä. Joo. Mitä tarkoittaa sitten tokalla? Toinen tietä. Toinen kerta, joo. Ensimmäinen kerta ja toinen kerta. Puhekieli. Joo, eka, Yeah. ensimmäinen ja toka, toinen. Ja Kolmas on kolmas. Mitä? Mikä? Viimeinen, Viimeinen. kyllä. Viimeinen. Joo, tinkan tietä, kyllä. Kyllä, hyvä. Okei, eli mitä siis autokoulussa, mitä voit oppia autokoulussa? Tällä kurssilla sä opit suomen kieltä, entä autokoulussa? Auton läkki. Auton läkki. Säännöt, liikenne, sääntöjä, boku. Liikenne, Liikenne, sääntöjä. Joo. sääntö. Mä voin kirjoittaa pieni hetki. Joo. Okei. Okay. Liikenne, sääntöjä. Joo. Liikennesääntöjä. Liikennesääntöjä, kyllä sä opit autokoulussa. Ja tietenkin sä opit ajamaan. Ajaa. Aijaa, Sinä joo. opit ajamaan auto. Kyllä. Jep. Kuinka kauan autokoulu yleensä kestää, Tinkan? Mä en muista, mä kyllä kävin autokoulun, mutta mä en muista, että oliko puoli vuotta. Tinkan? Puoli vuotta. Puoli vuotta. Noin. God. Joo. Joo, puoli vuotta. Joo, Okei, kyllä. okay, kyllä. Eli se kestää noin puoli vuotta, kyllä. Kuinka paljon se maksaa? Taksi. Itse, joo. Sori, sana vaan. 2000 tai yli 2000. 2000. Kyllä. Joo, yli 2000. Joo, ootapa. 4 vuotta sitten mä maksoin 2300. 1700 minä maksan, se oli Mitä? Boku, sana. 1700. 1700, okei. Okay. Joo, minä maksan, joo. Joo. Minä maksoin täällä Lapissa, asun. Mä maksoin 2300. Kap, autokoulu. Mä en tiedä. No, täällä autokoulun nimi, Kap. Mä en tiedä sitten. Mä en muista, mutta okay. eri kauppaa. Kyllä, Ja kyllä. Eri koulusta ja kaikki joo, on joo. eri. Ja. Ja hinta, kyllä. Kaikki, joo, Okei. se hinta mutta eri. noin 2000. No, Noin joo. 2 tonnia. Joo, mitä tarkoittaa tonni? 2 tonnia. Tuhat. Kyllä, joo. Tuhat. Kyllä, joo. Puhekieltä,
2 tonnia. Joo. Okei. Onko se kallista vai onko se halpa? No kyllä jo Halpa. kallis. On. Joo. On kallis, joo. Joo. Säästitkö sä rahaa vai lainasitko pankista poku? Se säästää rahaa, ei Sä ole pankki. säästit. Joo. Joo. Kyllä, mä säästin rahaa, koska mun piti lainata pankista. Joo. Mutta onneksi se on jo nyt maksettu pois. Joo, Maksettu kyllä. kaikki. Kyllä, On, on. onneksi. Joo. Okei. Hyvä. Kysyn vielä vaikka, kuka haluaa puhua? Remi? Ei? Moi, mä haluan. Moi. Joo, hetkonen. Remi, moikka. Moi. Tämä on sinulle kysymys. Mitä ajoneuvoja osaat ajaa? Ja Joo. valitettavasti mulla ei ole ajokortti vielä. Ei. Haluatko? Ja mä haluan Kyllä. opiskella. Joo. Mutta nyt mulla ei ole tarpeeksi rahaa opiskella. Joo. Mä Ymmärrän luulen, kyllä, koska aika kallista tämä ja 2000. Joo. kyllä. Joo, Mutta entä mopo? No, okei, sorry. Indiassa mä opiskelin ajakoulusta, mutta mä en onnistu Okei. koe. En. Joo, joo. Joo. Joo, eli mikä oli teoriakoe tai ajokoe? Ei mennyt läpi. Ajokoe. Ajokoe. Joo. Joo. Joo, eli teoriakoe meni läpi. Hyvä, yes. Mutta ajokoe ei Joo, mennyt mä onnistun läpi. teorikoihin. Joo. Kyllä, mä kirjoitan, se on tärkeä. Koe, joo. Vaikka suomen kieli, ykitesti, koe myös tai ajokoe, joo. Ajokoe on, tai no se on vaikea, vaikka On. meni. Ajokoe meni läpi, se on hyvä asia, joo. Tai sitten ajokoe ei mennyt läpi. Ymmärrättekö tämän? Saikto? Koku? Ymmärrän. Läpäistä, Kyllä, mä läpäistä. ymmärrän, joo. Läpäisen, kyllä. Joo. Mä läpäisen. Läpäistä, joo, kyllä. Läpäisen. Joo. Läpäisin. Mä läpäisen koken. Kyllä. Koe? Tai Koke. tästä ohi. Tästä. Ohi ei, ohi ei. Ei, okei. Mutta tämä on hyvä, mitä sä tiedät. Se on tosi hyvä, tämä läpäisen. Joo, mä läpäisen kokeen. Yes. Joo, ajokoe meni läpi. Tämä on hyvä, se riittää, jos sinä osaat nämä tinkan. Kyllä. Kiitos. Remi? Remi? Joo, Joo, kyllä. ymmärrätkö nämä? Meni läpi, ei mennyt läpi. Joo. Joo, Ymmärrän. okei, kyllä. Ja nyt, mitä sä teet? Säästätkö sä rahaa? Säästät. Ei vielä. Okei, kyllä. Joo. Ja juuri Eli sitten tämän vuoden myöhemmin. jälkeen Joo, mä joo. ajattelin. Kyllä, Ja kyllä. Joo, kiitoksia. Hyvä. Tätä me ei lueta, mutta tämä miksi ei? Joo. Mitä puhut? Varaat ajan ajotunnille. Ei lääkärille, ei tarvitse varata aika. Joo. Kulja? Moi. Moi. Joo. Ymmärrätkö tämän tehtävän? Tämä varaat ajan ajotunnille. Ajanvaraus.
Kyllä, joo, ajotunti autokoulussa. Joo. Joo, ja sinä soitat ja varaat ajan ajotunnille. Mitä puhut? Kokeile. Joo. Example. Joo, eli sinä soitat. Mitä puhut, kun soitat? Ei. Joo. Hei, haluaisin, Kuka soittaa? Kuka soittaa tässä? hei, tässä on Julia. Joo, ja sinun sukunimi esimerkiksi Posti. Joo. Esimerkiksi, joo. Moi. Miten voin auttaa? Mä haluaisin Hyvä. varata Varata. Kyllä. ajotunnille. Kyllä. Joo. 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 Sopiiko sulle vaikka perjantaina kello 12 iltapäivällä? Ei. Okei. Ehkä Joo. sulla vähän myöhemmin. Myöhemmin perjantaina. Joo. Joo, no sitten ensi viikon maanantaina kello 15 sopii. Maanantaina. Joo, se sopii. Kyllä. Eli maanantaina 3:lta. Ymmärrätkö 3:lta? Niin. Joo, 3:lta. Mitä? Sopii? Ei sovi? Sopii jo. Sopii. Joo, maanantaina 3:lta sopii. Hyvin? Hyvin, joo. Hyvin. Joo, sopii hyvin. Kyllä. Joo. Onko vaikea tehtävä? Ei. Ei. No niin, kyllä. Muista, kun sinä soitat, joo, sä tervehdit. Terve. Hei. Moi. Joo. Ja sitten kuka? Joo, sukunimi, kyllä. Etunimi, sukunimi. Joo, etunimi, sukunimi. Ja tässä on tai täällä. Täällä on. Joo, täällä on tai tässä on. Ja kuka soittaa? Kiitos. Hyvä. Tosi hyvä. Joo. Seuraava. Kuka haluaa puhua? Baku. Minä haluan. Jani? Niin, Jani, joo. Jani, voisitko Janina. lukea? Ah, Jani, sorry. Joo. Joo, on Voisitko hyvä. lukea tämän ensin? Lue. Oh, joo, vain takai. Kysyt ajo-opettajalta parkkeerauksesta. Voisitko selittää? Okei. Joo, voisitko selittää suomeksi, että mitä se tarkoittaa parkkeeraus? Parkkeerauksesta. Joo. Oh, parkki. Parkka. Pysäköidä. Kyllä, pysäköinti, pysäköidä. Pysäköidä. Joo. Joo. Eli tässä kuvassa, joo, auto ei liiku. Okei. Joo. Missä auto on tässä kuvassa? Missä auto? Parkkipaikalla. Parkkipaikalla, kyllä. Joo. Eli tämä on parkkeeraus. Joo. Mikä verbi? Tämä ei ole verbi. Mitä tehdä? Kuka osaa? Verbi. Mitä tehdä? Parkata. Joo, Parkata. hyvä. Joo. Parkkeerata. Joo. Joo. Parkkeerata. Kyllä. Mitä? Ei Boku. ole. No moi opet. Ei mulla ei ole tupakkaa. Kiitos. Joku puhuu. Joo, joku. olisiko se on tyhjä kulloin? Ei, kiitos. No, sorry, opite.
Okei, joku Tähän, sullipuvussa. jokuhan sanoi minulle, että hän kysyi minulle se tempakka. Minä en polta tempakka. Okei. Kyllä, kyllä. Niin. Joo, nyt ymmärrän. No niin, eli mitä tehdä, parkkeerata tai pysäköidä? Pysäköinti, pysäköidä. Joo. Joo. Jääni, mitä sä kysyt sitten parkkeerauksesta? Anteeksi, voisinko parkeerata täällä paikalla? Joo. Anteeksi, voisinko parkkeerata mihin? Mihin tänne? Ei Tänne? tänne. Tänne, joo, mihin? Tänne. Tänne. Tänne, ok. Kyllä. Tänne Joo, mihin? Tänne. paikalle. Tai Ehkä tänne, ei. joo. Joo, joo. Paikka ei, eli tänne. Tänne. Tänne, joo. Anteeksi, voisinko parkkeerata tänne? Kyllä. Joo. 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 Esimerkiksi, jos on tämä merkki, voitko sä parkkeerata tänne? En Saatko? voi. Joo. Miksi? En voi, koska tämä on paikka Pyörätuoli, johon minä voi käyttää invalidi. Joo, Tämä, joo. pyörätuoli, joo. Invalidi, että tuota, joo, ei joka auto. Joo, spesiaali Kyllä. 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 Joo, no ymmärrätte kaikki, että kyllä se invalidipaikka, että ei, jos sä oot perusterve, joo, että ei olisi sinun paikka. Joo, Kyllä, kyllä. invalidipaikka. Joo. Onko se vaikea muuten, jos sinä ajat autoa? Onko se vaikea parkkerata? Onko vaikea vai onko helppoa? Ei. Ei Se ole on vaikea. helppoa minun Joo. kaupungissa, Okei, koska kyllä. se on pieni kaupunki. Joo. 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 Kysymysopettaja. Kysyvä. Mikä se oli Kysyvä. ero, se auto parkin tai auto pysäköitä? Mikä se oli ero? Oliko sama tai eri? Joo, eli tämä siis parkki, mitä tarkoitat? Eli Auton parkin tai auto pysäköitä, mikä se ero? Oliko sama sanasta tai? Joo, autosana pois, joo, Joo. Jää pois, eli parkkeraus ja pysäköinti, joo, se on sama asia, kyllä. Okei, Joo, selvä. arkikieli, puhekieli ja sitten kirjakieli. Aa, Joo, no niin, joo, selvä, kiitti. kyllä, Yes. selvä, kiitoksia. Kiitoksia kysymyksestä ja katsotaan sitten seuraava. Joo. Kuka haluaa? Ensimmäiseksi Boku. Boku? Joo. Voisitko lukea ensin tämä? Okei. Lue. Joo. Kysyit ajaa opettajalta, miten perutetaan oikein? Joo. Voisitko selittää peruuttaa? Joo, peruuttaa tarkoittaa, että Joo. se englanniksi suori cancel. Ei. Jos Peruta. Joo, sinä ajat autoa. Yeah. Joo. Eli menetkö sä eteenpäin vai menetkö sä taaksepäin? Peruuttaa. Tässä päin. Taakse. Joo, takana. Taakse. Joo, kyllä. Joo, tässä päin. Yeah. Kyllä. Joo, peruutta. Saikto, ymmärrätkö me? Joo, peruutta. Peruutta, joo. No to cancel. Ei. Peruutta. Okay. Tässä tilanteessa, in this yeah. situation, no to cancel. Joo, ei. Peruutta. Okay. Joo, eli
sinun auto tai sinä menet taaksepäin. Taaksepäin. Taakse. Joo. Ymmärrättekö mei niin? Rilla. Niin. Joo, Saikta. reverse. Joo. Saikta. Aha, okei. Okay. Saikto ei kuule, mutta jos et ymmärrä, saa kysyä totta kai peruuttaa, eli sinne taakse, taaksepäin. Joo, Voi kyllä. sanoa ajaa taksenpäin. Ajaa. No yleensä autokoulussa, ja ei vain autokoulussa, myös ihan arkielämässä, kyllä mä käytän tätä sanaa juuri. En minä puhu taaksepäin. Kuulitko, Jäni? Joo, Joo, joo. Kuulen. jos minä ajan autoa, mä käytän tätä sanaa peruuttaa. Kyllä. Okei. Joo. Eli esimerkiksi nyt mun pitää peruuttaa. En mä puhu taaksepäin. Ei. Se on riippuu tilanne. Okay. Kyllä. Peruuttaa. Peruuttaa. Joo. Mitä sä kysyt? Mitä kysyt ajo-opettajalta? Anteeksi. Kuka puhuu? Koku? Kuka haluaa? Kuka haluaa? Okei. Kysy vaan. Kato, tässä on kysymys. Valmis. Ready. Valmis. Anteeksi. Miten? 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 Joo. Peruutetaan oikein. No vaikka, tai minä, peruutta, minä, miten mä, peru, minä, Peruta. peruutan, Pelutan. Joo, miten mä oikein. peruutan. Minä peruutan oikein. Kyllä, joo, miten mä peruutan oikein nyt, joo, en osaa. Mä en osaa opettaja apua. Kyllä. Joo. Onko vaikea tämä? Kireitä Vaikea? sanat opittaja. Ei ole vaikea, mutta kireitä se. Joo. Siis sulla on se tämä. Miten peruutetaan nyt oikein? Boko. Sulla on se tässä valmis kysymys. Miten nyt Okay. peruutetaan oikein, vaikka noin? Joo. Se on valmis. Kuuletko? Joo. Joo. Peruutan. Mä voin kirjoittaa kyllä minä. Joo. Miten mä nyt peruutan oikein? Noin. Okei? Okei. Okei. Kyllä. No niin. Tai tämä on passiivi. Joo, sä voit käyttää tätä myös. Sä voit sanoa miten nyt peruutetaan oikein. Joo. Kyllä. Okei. Vähän vaikea ehkä. Katsotaan sitten. Joo. Sveta, ja, sana. Sinä kirjoitin 2 A. Minä luulen, että täällä tarvitsee 1 A. Perutan. Joo, mutta ehkä nopeasti. Kyllä voi olla, että ei voi nyt palauttaa mitään, mutta Joo. peruutan oikein. Kyllä. Kiitos. Sveta, haluatko sinä nyt puhua? Joo. Tämä. Joo. Okei, okay, ole hyvä. Lue ensin. Kysyt ajo-opettajalta liikennesäännöistä. Joo. Anteeksi.
Joo. Minä en tiedä, Joo. mitä tarkoittaa tämä merkki. Joo, liikennemerkki, kyllä. Liikennemerkki. Joo, anteeksi, mä en tiedä, mitä tarkoittaa. Mitä tarkoittaa tämä tai tämä Joo. liikennemerkki. Kyllä. Esimerkiksi tämä. Stop. Mitä se tarkoittaa? Stop-merkki. Minun auto ja tai minun täytyy Ei. pysäköidä. Pysäköidä ei. Ei. Se ei ole parkkipaikka. Pystyä. Minun täytyy pysäköidä. Pysäköidä. Se Minun ei on ole pakko. parkkipaikka. Minun on pakko. Mitä tehdä? Apua kaikki. Apua. Tora, Tinkan. Apua. Onko mitä? Onko pyhdytä? Sun täytyy. Melkein. Tinkan. Täytyy pysäköidä. Ei ole. Pysäköidä ei. Ei. Stop-merkki ei. Pysäköidä. Se tarkoittaa parkkerata. Eli se ei ole parkkipaikka. Stop-merkki ei. Parkkerata. Joo, pysäköidä. Stop-merkki. Lakata menee. Pysähtyä. Meneminen. Pysähtyä. Pysähtyä. Joo. Pysähtyä. Eli stop-merkki. Joo. Ja täytyy. Minun täytyy pysähtyä täällä. Pysähtyä hetkeksi. Hetkeksi. Joo. Pysähtyä hetkeksi. Kyllä. Joo. Vähän aika. Pari, no ehkä en tiedä, ehkä 20 sekuntia. En tiedä. Tosi ihan hetkeksi. Pysähtyt ja sitten jatkat matkaa. Kyllä. Joo. Aika hitaasti. Aika hitaasti. Joo, mutta Tai tämä stop-merkki pysähtyä pitää. Pakko se oli pakko, on pakko, sekuntia. Kyllä. Joo. Joo. On pakko pysähtyä ja sitten sinä jatkat matka. Kyllä. Okei. Mikä tämä merkki on? Mä ehkä en tiedä. Mikä merkki? Kinkan apua. Sinä ei voi ajaa sisään tai pisaköintä tänne. Kiellettyä. Kiellettyä. Kyllä. Eli, joo, kielletty on. Eli tätä tietä, tätä kaista tai tietä sä et ajaa. Et saa ajaa, anteeksi, sinne. Joo. Joo. Kielletty, kyllä. Kuka sanoi kääni? Ehkä. Joo. Joo. Joo, minun. Kyllä. Kielletty, eli sinä et saa ajaa sinne päin. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ja Sveta, kiitos. Ja seuraavaa. Katsotaan, mitä muuta tässä oli. Jaa. Mei? Joo. Joo. Voisitko lukea tämän? Joo, lue. Kyllä. Kiitos. Et osaa, voi vaihtaa vaihteetta. Okei. Okay. Et osaa tai et voi vaihtaa. Aha. Okei. Okay. Mikä on ero? Mikä on ero näiden välillä? Minä en osaa, minä en voi. Mikä ero? Voi. Joo. Kun sinä osat, mutta joo. Mutta en tehtävä jotenkin. Joo, esimerkiksi jokin. Osaat, mutta et voi. Jokin ongelma. Jokin ongelma voi olla. Joo, joo, minä en voi. Joo, ehkä se ei toimi. Tämä vaihteisto ei toimi. Joo. Joo.
Esimerkiksi, ja siksi minä en voi, mutta minä osaan, minä tiedän, anteeksi, nyt vaihtui. Minä tiedän, miten se toimii, mutta en voi. Joo, se ei toimi tämä. Vaihteisto ei toimi. Onko se automaattinen? On. Varmaan, kyllä. Onko tämä automaattinen? Rila, joo. Tinkan, kyllä, joo, se automaattinen. Automaattinen. Joo. Kyllä. Mulla on myös, kun mä tykkään, mä en osaa sitä manuaaleja. Joo. Mitä sä puhut sitten? Ajo opettajalle. Manuaali hua opi. Se on hyvä, joo, mutta tuota, no, en tiedä. Mä en muista. Mä en muista enää sitä mun automatiikka, manuaalista, mutta mun autosta tylsä opi. Joo. Mitä sä puhut ajo opettajalle, jos esimerkiksi. Rilla? Puhu. Anteeksi, okei. Joo? Puhu. Haluatko puhua, että tämä et osaa tai sinä et voi vaihtaa vaihdetta? Joo. Esimerkiksi mä kysyn opettajalle, että mä ajan 50 kilometriä. Kuinka monta vaihda numero vaihda vaihdetta. Joo. Esimerkiksi. Nyt mä ajan 50 kilometriä joo. tunnissa. Joo. Miten, joo, kuinka kilometriä tunnissa. Kuinka monta? Oho, hetkinen. Mikä? Anteeksi, joo. Mikä numero vaihda vaihdetta tarvitsee? Sorry. Esimerkiksi mä kysyn opettajalle, että mä ajan 50 kilometriä tunsia. Mikä numero tarvitsee? Mikä vaihda vaihdetta? Mikä numero vaihda vaihdetta tarvitsee? Joo, eli manuaali. Manuaali, kyllä. Joo. Mä kysyn opettajalle. Okay. Ehkä ei numero, joo, ei numero sitä. Ajan opettajalle. Ei opi, mä joo. En kysy sinulle. Esimerkiksi mä kysyn ajan opettajalle. Kyllä, joo. Ja. Mutta sä voit kysyä, että miten mä vaihdan vaihdetta. Joo, joo, kyllä. Minusta, onko siinä, oliko numeroita, oli. Mä en muista enää kyllä yhtään, koska mulla on se automaatti. Kolme, makai. Mä ajattelen kolme. No se riippuu, mitä sä haluat. Joo, eli sä voit kysyä, että miten mä vaihdan vaihdetta, jos mä haluan ajaa nyt vaikka 70 kilometriä tunnissa, vai? Siis mitä haluat? Haluatko sinä ajaa nopeammin vai hitaammin, Rilla? Koska numerot sinä näet itse. Joo. Sinä näet ja sä voit laittaa. Joo. Mutta OP, joo. Me tarvitsee gear number. Gear 1, gear 2, gear 3 esimerkiksi. Joo. Joo. Mä en voi ajaa gear 1 kilometri 50 tai 30 kilometri tunsia. Mutta sinä nyt ajat, sulla on jo päällä. Sä ajat nyt 50 kilometriä tunnissa. Joo. Joo. Joo, haluatko sitten seuraavaksi ajaa nopeammin vai haluaisitko sinä ajaa hitaammin? Vai
Seuraava, koska nyt sulla on jo kaikki, niin kun sä ajat 50 ja sinulla on se oikea vaihde. Joo. Joo? Mitä sitten? Mitä haluat? Nopeammin? Faster? Can I speak English of him? Okay, maybe. Joo, maybe. Okay, English. right. When we drive manual car, that we need to Joo. change the gear according to the speed level. Joo. For example, if I am driving 50 km, 60 km/h, I cannot Joo. drive gear one or two. I have to Joo. change it to gear for three or four like that. So that's what I said. Okei. Jos 50 nyt, now Yeah. 50, so what is the number? Probably gear two. Okei, because it is already, sinä ajat 50 ja sinulla on se kakkonen, right? Sinulla on nyt. Yes? Opettaja. Joo. Joo, Ipara, apua. Hän sanoi, että hän ei tiedä, että kun hän ajaa Joo. 50 kilometriä per tunti, Okei. mikä Ah, okei, mä vaikeutta hän haluan voi, ai joo, haluan, eli hän nyt. haluaa, Joo, nyt joo. ymmärrän. Kiitos. Rilla, eli sinä Joo. haluat ajaa nyt 50 Eli. kilometriä tunnissa. Sinä et aja vielä. You don't drive yet 50 kilometers. Yeah. No. And you want to know like what is the number for if you drive 50, right? Yes, what is the gear? Yeah, kyllä. Okay. Joo, this one was wrong. Tämä on väärin. Että mä haluaisin, joo, nyt ymmärrän, kiitos paljon. Mä haluaisin ajaa 50 kilometriä tunnissa nyt joo, mikä olisi numero? No, se on vaihde. Olisiko kakkonen vai ykkönen? En tiedä. Se riippuu, mikä sulla on nyt tällä hetkellä. Joo. Kuka tietää, Tinkan? Sinä kävit autokoulun. It's not ripu, se ei ole ripu, koska Aha. En tiedä. Mä en ole töissä autokoulussa onneksi. Joo. kun me opiskelemme autokoulussa, ne Joo. opiskelijat sanoa, mikä numero tarvitsee. Esimerkiksi 50 kilo, 60 km/h, 50 km/h, 100 km/h. They will tell what is the number we need to change the gear. Okei. Ja sitten Joo. sä kysyt, koska sä varmasti tiedät, että mikä numero, tiedätkö? Vai? Sä varmasti tiedät, että mikä numero on. Sä voit kysyä, että olisiko kakkonen sitten. Kaksi. Rilla. Viisi kommandope? Joo, ja se numero. Kolme. Kolmonen. Kolmane, kyllä. No niin, joo. Eli jos sinä tiedät, sä voit arvata, sä voit kysyä, että olisiko kolmonen. Vai sä kysyt opettajalta. Kolmane Joo. tai Tai neljä. nelonen. Sorry. Nelonen. Joo. Vaikka Nelonen, sä voit joo, kysyä, koska vaikka. sä oot mies ja sä varmasti voisit arvata, että se voi olla kolmonen tai voi olla nelonen. Jep. Oh, Joo, ja joo, sä voit kyllä. kysyä, että oisko? Esimerkiksi Joo. mä haluaisin ajaa 50 kilometriä tunnissa. Mä en muista, mikä numero. Joo, Mä okei, en se muista, ne kolmen on neljä, mä en muista. nelonen. Joo, oisko kolmonen vai nelonen? Nelonen.
Mutta jos sä et muista, sä voit kysyä kolme, joo. Onko kolme? Joo. Kolme. Mutta esimerkiksi minä en sano, mä en sano kolme, mä sanon kolmonen. Joo. Kolmonen. Tai neljä. Mutta se ymmärtää ihan varmasti opettaja, jos sä sanot neljä numero, kyllä. Mutta ehkä tämä nelonen on parempi kuin neljä tässä tilanteessa. Rilla. Kyllä. Joo. Mutta minä en voi vastata Anteeksi. tähän kysymykseen, koska mä en tiedä, onko se kolmonen vai nelonen. Kiääni sanova. Joo, mä haluan sanoa, me voimme sanoa, esimerkiksi voi sanoa, minulla on nyt kakkonen vaihdetta tai kolmonen Ei, mulla on vaihdetta nyt tai... kakkonen, joo. Ei Okei. tarvitse Joo. vaihdetta tai ei, ei. Ei Mulla on nyt vaihdeta, ei kakkonen, tarvitse. koska tässä tilanteessa, kun olette autossa, siinä on Joo. ajo-opettaja ja sinä ja kaikki, te ymmärrätte kumpikin, mistä nyt on kyse. Mistä te puhutte? Ei Joo. tarvitse niin kuin noin tarkasti, ei. Joo, mulla on nyt kakkonen. Pitäisikö olla sitten kolmonen, jos 50 kilometriä tunnissa haluan ajaa? Joo. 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 Ykkönen. Takaisin. Ykkönen. Numero yksi. Numero kaksi. Kakkonen. Kaksi. Kakkonen. Kakkonen. Joo. Ja Kolmen on. kolmonen. Ja nelonen. Nelonen. Ja viton. Vitonen. Onko kuinka monta niitä? Kuusi. Viisi. Viisi. Okei. Viikkoja. Okay. Joo. Ja vitonen. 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 Joo. Vitonen, kyllä. Joskus on Minusta, kuusi. joo, minusta mä näin, mä en muista missä mä näin, mutta oli kuusi Joo, joskus on vaihdetta. kuusi. Kutonen. Minulla oli No niin. joskus Joo. auto kuusi Joo. Jos vaihdetta. kuusi, Tai sitten joo. kutonen. Joo. Kutonen. Kutosella. Mutta nyt on viisi. Joo. Joo. Joo, Joo. okei. Okay. Ehkä nykyään viisi, mutta sä voit sanoa, että mä Taas voi... Joo, voi olla ajan kutonen. ykkösellä, ajan kakkosella, nyt ajan kolmosella, ajan nelosella, vitosella, tai no kutonen ehkä ei enää, en ole varma. Ehkä vanha, joku vanha auto voi olla, en tiedä. Joo, mutta se ei ole niin tärkeä. Rilla, ymmärrätkö sä nämä numerot, siis Joo, ykkönen, kahden opet. kakkonen, joo. Ymmärrän. Joo, sä voit kysyä Automatiikolla vaikka. ei ole se ongelmia. Ei tarvitse. Joo, pitääkö mun vaihtaa, vaikka mikä meillä oli kolmonen kolmoselle. Rilla. Oho, sorry. Mitä? Joo, sä kysyt häneltä. Pitääkö? Joo, Pitääkö mun vaihtaa kolmesella? haluan ajaa 50 kilometriä tunnissa. Nyt pitääkö mun vaihtaa kolmoselle? Joo, koska sulla on ehkä kakkonen tällä hetkellä. Joo. Joo. Esimerkiksi kakkonen riti. Sorry? Kakkonen on riti. En ymmärrä. Kone on rikki. Kakkonen. Pitääkö mun väittää kolmeselle? Neljäkymmentä. Jos sä haluat ajaa 40. Kyllä. Ehkä, mutta minulta ei tarvitse kysyä, koska mä en tiedä, pitääkö Ja. vai joo, ehkä. Minus 40 kilometriä tunnissa se, eikö se ole jotain kakkonen vai? Sitten ajat kakkosella. Joo, mutta tämä ei ole autokoulu, mä en tiedä kyllä. Tinkan ehkä voi auttaa, Boku.
Joo. Voi olla Minna. kolmo. Kolmonen on parempi ehkä. Ehkä, Minusta. en tiedä. Ehkä, joo. Kyllä, mutta hyvä. Se kyllä riittää. Joo, minusta. Että mä en ole ajo-opettaja, kyllä mä ihan niin kuin, oikeasti mä en tiedä näistä yhtä mitään. Mun koulu oli 4 vuotta tai 5 vuotta, 4 vuotta ehkä sitten. Ja mulla on ollut aina automaatti, aina. Mä en muista näitä, enkä tarvitse, mä en halua sitä manuaalia. Joo, koska mä en osaa. Minä en tiedä, minä en osaa sitä ajaa. Mä unohdin, I forgot kaikki, en muista. Joo, Joo. Minäkin kyllä. opin automaattinen Se on helppoa, se ei tarvitse miettiä mitä numeroita, onko ykkönen tai kakkonen, eteenpäin, taaksepäin, joo, sitten parkkeraus ja neutraali. Neutraaleja minä en käytä. Joo, eli kolme, eteenpäin, taaksepäin ja sitten vielä se parkkeraus, ei mitään muuta. Parkin. Ja se on tosi helppoa, kyllä ei tarvitse. Mä en muista sitä yhtään, mutta tässä ne on rilla. Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Joo, nyt tiedät kyllä. Okei, kyllä. Kiitos. Joo, kyllä. Kiitos paljon. Ehkä jatkatte, mä en tiedä, ensi viikolla Marian kanssa. Marja, opettaja. Ehkä tämä autokoulu tai sitten joku muu Kiitos. aihe. Kiitos. Kiitoksia paljon. Joo. Kiitos. Kiitos, Ope. Ajakaa turvallisesti. Joo. Kiitos tosi Varovasti. paljon. Totta kai, kiitos. Joo. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Pekka. Kiitos. Moikka. Yes. Kiitos. Moi moi. Moi moi.